kiitos. Molokkari, okei, molokkarihuollossa ja täältä oli alatukivarre sisimmäiset puslat kulunut ja tuota niin, oli väljät, ei mennyt katsastuksesta läpi ja tuota pyysin sitten samalla, että se pitää varmaan säätää tuo ohjauskin sitten kondikseen, että auraukset ja kattoo nelipyöräsuuntaus, että kulkee suoraan, kun tässä on pikkusen ollut sitä, että se vähän vääntää oikealle ja se on ollut muutaman kerran, useammankin kerran säädettävänä ja se itse ei ole poistunut se, että se vie oikealle ja kaikki on ollut suorassa, mutta se on vienyt oikealle. Vaihdettiin ne puslat nyt sitten huollossa ja täydettäkön päät vaihdettiin kanssa, kun niissä oli sen verran väljyyttä, että kannatti vaihtaa, että saadaan suoraan tää ajo. Ja onhan täällä nyt mukava kyllä ajaa, kun että ei väännä kyllä yhtään tää ratti tuon ojan puolelle. Ja ne on justiin niin kuin pitää, niin kuin se meni silloin 2007 vuonna, kun me tää ostettiin. Tää on ihan suorissa, eikä yhtään väännä. Kyllä nyt teki hyvän työn. Tekivät kyllä hyvän työn kyllä nyt tuolla. Okei, molokkarihuollossa. Alavuoren käyttöautos. On varmaan se toinen pusla, mikä on pikkusen ollut. Se on varmaan se toinen pusla ollut pikkusen väliä jo. Ennemmin tai jonkun aikaakin, kun tota, niin se on aika kauan vien oikealle ja sen kanssa on vaan pärjätty. Ja on sitten käyty säädettäessä. Eikä se ole tullut kuntoon. Ja melko varmasti se pusla on ollut tosiaan vielä. Sehän vähän muuttaa sitä kulumaa. Pusla on väliä, niin se on se kolmio eturengas on joko liian edes tai liian takana, kun se pusla antaa periksi. Pari karkkia tuossa piti syödä, tulla vähän tämän päivän hiilarit täyteen. Voi saa, paljon ei saa hiilarita syödä, mutta vähän. Menihän sinne rahaa, mutta onhan sillä autolla nyt huomattavasti paljon mukavampi ajella, kun se vie suoraan. Nyt saa käydä sitä auttamassa katsastustoimistosta tuolla, että osat vaihdettu. Tai yhden osan sinne oli pakko vaihtaa, mutta kun sen kolmien tukivarren kun ottaa pois alatukivarren, niin minun kannattaa aina molemmat pussat samalla vaihtaa. No tää moneen kertaan on kyllä maksettu tämä auto ohjauksen säädöstä ja nyt ne on viimeinkin kunnossa. Nyt on viimeinkin tuota niin suorassa. Et semmonen neuvo teille huoltomiehille ja naiselle, joka huolottaa Volkkarita tai vastaavia autoja, niin ennen kuin lähdette mittaamaan niitä aurauksia ja muita kulmia eturenkaista ja takarenkaista, niin kattokaa nyt ensin, että kaikki puslat on hyvässä kunnossa, ettei puslissa ole väljyyttä. Koska tuota niin, mitä hyötyä sit on mitata, jos puslat on väljät. Silloin se on ihan päin vihtoria. Ja se aikaa on kohdallaansa, kun ne se on siinä penkillä, mutta kun lähdetään ajoon, niin ne ei ole enää kohdallaansa, kun ne puslat on väljätä. Moro. Joo, mulla on tässä nyt tätä
Volkari oli siellä huollossa. Ja tota niin, niin. Mulla on osat tuossa penkillä, niin aika mielenkiintoisia osia. Tuossa on ne taidetangon päät. Niissä oli jo pikkusen väljyyttä. Toinen on vaihdettu viime keväänä. Ja toinen on, se on ollut vähän kauemmin. Oikea puoli yleensä kuluu raskausautoissa ennemmin. Varsinkin siellä, mihin liikenneympyröitä on paljon. Eli kaarretaan liian lujaa liikenneympyrässä, niin se syö näitä. Sitten siinä on myös semmonenkin homma, että nyt kun tää oli se alatukivarren, se kolmio, ja sisimmät puslat, tai siis ainoat puslat siellä alhaalla, mikä on, niin moottorin puolella, niin ne on tällaiset. Eli tuossa on se, tuo on tuolta sisältä. Tää on tuolta sisältä, ja tämä on tuolta sisältä. Niin näissä on semmonen homma, että kun ne rupeaa kulumaan, tulla väljyyttä, niin ne rupeaa syömään näitä. Uskottako? Kun tämäkin auto tosiaan, niin tätä on pitänyt ajaa vähän sellainen koko ajan, että vääntää vasemmalle. Ja nämä, mä veikkaan, on ollut aika kauan jo kuluneet. Kannattaisi vielä vasemmaltakin vaihtaa, niin tämä menisi vielä, taas vielä parempi. Mutta se, että jos sun pitää koko ajan vääntää vasemmalle, auto, se ei ohjaannu itsekseen, kun Volkari on semmonen T4, että se ohjaantuu itsekseen tietä myötä. Jos ei se ohjaannu itsekseen, niin sun pitää vääntää sitä. Se tarkoittaa ohjaustehostimelle töitä koko ajan. Se pumppaa vasemmalle puolelle tai oikealle puolelle koko ajan painetta. Itse asiassa tässä tapauksessa oikealle puolelle koko ajan painetta lisää. Ja se voi sitten käydä taas sitten sen ohjaustehostimen ja sen koko paketin päälle sitten ja voi ruveta tiivistää kulumaan. Eli ajatelkaa, tällainen osa voi ruveta vaikuttamaan näin moneen asiaan. Ja nyt vielä sitten, tässä on semmoinen tarina taustalla, mä väittäisin, kun loogisesti olen miettinyt ja pähkäillyt, niin muutamia vuosia sitten mulla meni oikea eturengas rikki, tyhjeni. Ja toholla ajoin sillä 700 metriä vielä sitten. Niin se käy koko oikean puolen rakenteen päällä. Auto on niin pirun painava. Niin se käy sen rakenteen päällä. Eli se käy silloin näitten päällä. Se käy näitten puslien päällä. Se syö niitä puslia, koska nämä puslat tosiaan pitää sen kolmiotukivarren suorassa. Ja rengas pyörii täällä, niin nämä yrittää vähän pitää sitä paikallansa. Se voi käydä iskarien kiinnityksen päälle. Se voi käydä sen jos sillä on jousi, niin sen päälle. Eli kaikki, mitä siellä roikkuu sille renkaan vieressä ja mihin rengas on kiinni, niin koko se rakenne, ohjaustehostimeen asti ja kaikkiin niihin osiin saakka, niin nämä vaikuttaa. Että tällainen pieni osa, nämä on mun mielestä vähän sellaisia osia, että nämä kuuluisi vaihtaa tietyn kilometrilukeman jälkeen uusiin. Niin silloin vältytään myös kaikilta näiltä kummallisilta kulumilta. Mutta mä veikkaan, että nämä on meillä vähän ehkä silloin saanut siipeensä, kun se rengas on ollut tyhjä ja silloin ajettu vähän liian pitkään. Niin se ei ole sitten, vaikka sitä on käyty huolella säädättämässä tätä renkaiden kulumia, että kaikki on kulkenut suorassa, niin silti se ei ole kulkenut suorassa, vaan se ei ole mennyt niin kuin junatietä pitkin, vaan sitä on pitänyt koko ajan väännättää. Niin nämä pikkuruiset kaverit on ollut siellä niin kuin sitten vikana. Ja siitä mä puhuinkin jo aikaisemmin videolla, että tarkistakaa hyvät ihmiset, että ei tule kalliimpaa remonttia. Eli nämä maksaa muutama euron tarvikkeena, joitakin kymppiä alkuperäisenä. Työ on joissakin autoissa helppo, joissakin vähän vaikeampi. Niin nuo pitäisi olla kunnossa. Muuten rupia menee kaiken näköistä osaa. Joo, mulla on nyt 720p tää tarkkuusta valitettavasti. Vähän puhelimen muisti on taas täynnä ja ei ole kerinyt tyhjäämään sitä, mutta tässä nyt näkee, tietenkin tässä on jotain käyttöä, kun se on otettu irti, niin niitä jälkeenhän tässä nyt näkyy voimakkaasti tietenkin. On leikattu ja tämähän on alumiinia tämä kehä ja sehän ei hirveästi tarvitse, kun sitä lähdetään pönnää pihalle, niin sehän saa siitä kyllä irti sillä lailla, että ei tarvitse sitä, mistä se otetaan irti, niin sitä rikkoa. Koska alumiini on semmoista, että se kyllä taipuusta voi vääntää. No, tää on kyllä tosi tiukkaa. Mutta
siellä tuota, niin mä tuossa kattelin, että täältähän löytyy ne, että jos on semmoista selkeästi kirkasta kumia, ihan mustan kirkasta kumia, niin se on sellaista, joka on revennyt tuo siirrytysvaiheessa. Sitten on semmoista kumiosaa, mihin ei ole semmoista mustaa kumia, vaan se on sellaista likasta. Siitä näkee sitten sen, että mikä on tuota oikeasti kulunut. Tää on ollut aika lailla irti siitä kumiosasta, lähtenyt paloina, mutta tässä näkee tällaisia kulumia. Kattokaa näitä. Täällä on tällainen, oikein tällainen oja täällä reunassa. Tää on tällaista, että tää on kulunut tällaisella niinku tällaisella lumpulla. Sisältä tää ei ole kulunut yhtään, eli pultti on ollut ok. Nämä alkuperäiset Germany alkuperäiset kumit, puslat. 5,5 miljoonaa. Ei anteeksi. Ei mitään 5,5 miljoonaa, vaan 550 000, eli 500 000 vähän ylitti hänellä ajettu. Väittäisi, että ei ikinä ole vaihdettu. Mun aikana ei ole vaihdettu. Ja tää on ollut taksina tätä ennen. En usko, että on silloinkaan vaihdettu, koska tuossa on paljon semmoista osaa, että siellä on on tota, niin joissakin osissa, mitä on se vuosiluku 2003. Se on se valmistusvuosi, koska se on niin joissakin se näkyy se. Se tuota se valmistusvuosi joissakin tuotteissa, joissakin se ei näe. Mutta täältä näkyy, että on aika lailla ruostunut tuo pelti tuolta sisältä. Tämä on nimittäin oikein teräsholokki. Mihin ne tässä on ollut pultti mennyt läpi. Ja tää on tällaista jotenkin alumiinia. Tää on kevyttä, mutta tosi tiukko, koska lentokonealumiinia. Tuossa on sitten varmaan kans lentokonealumiinia, että se on tiukempaa. Sellainen nippu. Sieltä irtos tuollaisia, ne on ne palat siellä, sitten kun ne revitään irti. En tiedä sitten, onko tässä tuota, millä lailla se siellä on, että kun tätä on sahattu kumminkin. On paljon tuolta ja läpi, että onko tässä niinku tyhjää vai mikä siinä on, että mihin ne voidaan sit on sahattu, että se on saatu pois sieltä. No, auto menee nyt suoraan ja se on mukavaa.